oikein reipas, iloinen, elävän asenne, ei porojanokkaan juurikaan mistään. Että se toimintakyky se muodostuu kaikesta siitä, mitä se täällä tekee. Että miten se leikkii ja miten se tekee kelkalla toimii ja miten se toimii pimeässä ja puolustaako se sinua, puolustaako se itteensä. Että tuolla kelkkaahan se ei pitänyt kauheana uhkana ollenkaan. Kyllä se näki ja reagoi kun se tulee, mutta ei sillä tarvinnut rähjätä. Mutta kerrostalokaupunkikoira, niin sen reviiri on aika pieni. Ja se, että sinne se sitten meni ottamaan kontakti-ilmaisunapuja. Pimeässä se toimi tosi hienosti. Hän kurkkisi ja katsoi vähän paikkoja, että olisiko se penkin päällä tuolla, ei olla, ajas onkin tuolla, ei haittaa. Siellä kolisteltiin ja kaikkea, ei se siinä hätkähtänyt, se katsoi ja että missä oli ja mennään taas. Eli toimintakyky silloin hyvä, se puolustaa sekä sinua että itseäsi. Terävyys +3, kohtuullinen ilman jäljellä jäävää hyökkäyshalua, että se on ihan tosissas tuossa ihan viimeiseen saakka ja sitten hän kiipee syliin, että jee, ai et sä enää ookaan tommonen huitoja, niin ihan kiva. Siinä ei ole mitään semmoista jäljellä jäävää mihinkään. Sama toi puolustushalu, niin se on kans kohtuullinen hillitty +3. Et se pysyy siinä todellakin sun edessä ja huutaa että suksis säkin siitä kauemmas vaan ennen kuin mä tulen täältä. Ja taisteluhalu, tää on semmonen pieni pointti mikä sillä on, että se on -1 pieni. Että sehän niinku tykkää puuhata tälleen näin ja touhuu, mutta se ei esimerkiksi kelkkaa vastaan se ei taistelu. Ja se ei eihän sitä taisteluhalua kauheasti käyttää muuta kuin tuolla seinässä sit tuolla pimeässä. Mutta siinä on sitä toimintakykyä niin paljon. Ja hyvät hermot, eli +2 tasapainoinen. Et se oli koko testin ajan samanlainen. Ei siinä näkynyt mitään semmoista, että se olisi hirveästi huolestunut, hermostunut tai mitään. Et se mennä porskutti tuolla omalla iloisella asenteella eteenpäin ja sillä sipuli. Eli se pitää todella hermoskasassa. Ja temperamentti +3 se on vilkas, eli se näkee, kuulee ja keskittyy kaikkiin hommiin just oikea-aikaisesti mitä tehdään. Ja sitten tää fokus, se on sitä miten se muistaa näitä epämiellyttäviä asioita niin täällä kuin maailmallakin. Antaako se niiden häiritä itteensä? No eipä se anna, +3 kohtuu kova. Eli se saman tien unohtaa, että toi tynnyrikin kun mä jähtin siihen, se hyppäsi tälleen, katsoi ai tynnyri, sit sä oot että mä menisin muuten katsomaan, sit sä kävelet eteenpäin. Siinä vaiheessa kun mä sanoin, että katsomaan, niin se oli jo unohtanut se koko tynnyri. Siinä ei monta sekkaa mennyt. Ja sama just toi haalari tuolta näkyis kun se tuli, niin se vaan niinku jämähti näin katsoa sitä selvää ja sitten jatkettiin takas, niin ei mitään muistikuvaa hänellä siitä enää asiasta. Sama tuo pimeässä kun kolisteltiin, niin ei mitään. Hän käveli ja sit Sirka jalkojen yli melkein, vaikka Sirka siellä takoo niin kuin lattiaa, niin ei mitään. Ja sitten luokset päästänyt, sehän on ihan hirveä yllätys. Sulla varmaan, että se on hyvän tahtoinen luokset päästävä avoin ja se pitää vieraista ihmisistä. Eli +3. Ja laukaus varma. Pluspiste jo 2,20 ja sitten ikävinä otettiin miinuksia tuosta taisteluhalusta, kun eihän sitä nyt kauheasti käyttänyt. Joo. Niin siitä 10 pois, niin loppupisteeksi jää sitten se 210. Kylät muuten kelpaa sitten kotiin viedä.